meidän seikkailu alkaa tästä kotipihasta. Edessä on pitkä ajomatka ja takapenkillä on rinkat ja muoviroskat. Lähdetään muoviroskan keräyksen kautta. Tehdään ekoteko. Ja sitten seikkailu on. Sieltä tulee hieno sarvipää vasta. Katsotaan avautuuko saana kohta oikealla. Siellä se on. Kilpisjärven mahtava saana. Tässä on lähtömeiningit. Vaelluskenkää laitetaan jalkaan. Mitäs nyt mietit? Mitä tästä tulee? Mulla on ihan sama. Mä en tiedä, kun musta tuntuu, että me on edellisillä reissuilla ylitetty aina itsemme. Ja nyt tää on taas pidempi reissu, niin mä en tiedä, että onko musta enää tähän, mutta sinne vaan ollaan lähdössä haltia kokeilemaan. Tällaista maastoa täällä. Aikamoista kivipeltoa. Nyt kävikin niin, että täällä olikin aivan uusi, aivan tyhjä autiotupa. Niin taitaa olla niin, ehkä haetaankin rinkat tänne. Ehkäpä puretaan myös teltta. Täällä ollaan veden haussa. Käviin purkaa se teltta. Päädyttiin, että nukutaan ensi yö tässä. Tää on niin hieno uusi autiotupa täällä. Kyllä, iltapalat on syöty ja hampaat pesty ja kohta mennään nukkumaan. Saa nähdä, kuinka hyvin uni tulee, kun aurinko paistaa läpi yön. Ainakin lämmintä on jo. No niin, saatiin olla koko yö täällä autiotuvassa kahdestaan. Mikäs täällä nukkuessa? Tosin unta ei tullut kuin semmoisessa tunnin pätkissä, ehkä 1,5 tuntia parhaimmillaan. Mistä lie johtunut, ehkä ilmapatjasta tai jostain muusta. No, jalkoja saatiin ainakin 8 tuntia leputettua ja jalat tuntuu nyt ihan hyviltä. Hyvä päästä jatkaa matkaa. No, tuolla nukuttiin. Aika lämmintä oli. Aurinko paistoi suoraan sisään. Ja nyt varsinkin aamusta alkaa paistaa. Kello on jotain 6. Vähän yli. Niin, se toisen päivä lähtee tästä käyntiin. 7.30 lähdettiin käppäilemään tästä ensin Kuonjarjoelle ja sitten vielä olisi tarkoitus jatkaa Meekonjärvelle. Aikamoista nousua on nyt ollut viimeiset pari kilometriä, oikeastaan heti tuosta Saarijärven mökiltä asti ollaan lähdetty nousemaan. Tulee meidän onnellinen vaeltaja. Ja äsken vähän karttaa lukemaan. Nämä on kyllä hienoja nämä puhdasvetiset, mitä täällä virtailee. Ihan tosi kirkas vesi on näissä. Tauot on mun mielestä parhaita, kun saa syödä suklaata ja pähkinää ja rusinaa ja katsella maisemia.
osuttiin lumisuoneen. Tänään tuli tällainen veden ylitys. Saas nähdä, selvitäänkö kuivin jaloin. Menee. Pääsette mennä. Sieltä Ilari lähtee tulee veden yli. Se oli yllättävän jännittävää. Mä en aluksi ollenkaan hoksannut jännittääkään, mutta lähdin kanssa ihan ilman kropseja, niin siinä tuli vähän tommonen jännittävä kohta, mutta en pyllähtänyt. Ehkä mua just siksi jännitti erityisesti, koska mä äsken pyllähdin tuolla, kun Rinkan kanssa kumaroin ottamaan vettä. Hyvä Ilari! Niin, 3,5 tuntia tultu tänään ja siinä nyt sitten Kuonijärjoen tuvat. Tuntuu aika paljon pidemmältä tää reilu 9 kilometriä kuin mitä ajattelin, mutta onneksi ollaan kohta mökillä. Ja matka jatkuu Kuonijärjoelta kohti Meekon järveä. On pientä sateen uhkaa ilmassa. Mutta niin toivotaan, että ehditään perille ennen sadetta. Taas tuli veden ylitystilanne. Tässä arvotaan, että laitetaanko roksit jalkaan vai mennäänkö vaelluskengellä. Se on vähän siinä ja siinä. Katsotaan vähän tilannetta. Ilari kävi kattoo tuolta, josko olisi päässyt kuivin jaloin, mutta se olisi tarvinnut sellaisen metrin loikan Rinkkaselässä. Ei nyt sitten lähdetty loikkimaan, vaan otetaan varman päälle, mutta on kyllä vähän jännittävää siinä. Täytyy sopivaa ylityskohta. Ollaan vaelluskengellä. Heidi pääsi vastarannalla. Vesi oli suorastaan jäistä. Ihan hyvin se meni. Niin on. Hyvin meni. Tuli Saivaarakin näkyviin tuolta kulman takaa. Aikamoinen tuuli täällä. Tää on yksi tän jutun hienouksia, että istuu täällä keskellä ei mitään. Missä ei todellakaan ole yhtään mitään. Ja on kävellyt tänne tosi pitkä matka ja sinne minne on menossa, niin on taas tosi pitkä matka. Ja tonne nyt ehkä näkyy halti. Iso ehkä. Tää siltä, että alkaa sataa. Nyt alkoi nämä vitsaukset. Ensin tuli hyttyset ja sitten tuli hirveä myräkkä. Piti ihan suojautua sateelta. Tänne oli aika hulppeen upeat maisemat, kun tultiin tänne Meekon laaksoon, kun me nyt tultiin. Takki meni sateella märäksi, niin sit voi pitää sadeviittaa, kun ei sada. Joo, meni aika lailla päällysvaatteet märäksi, tuli aika hyvä sadekuuro äsken ja vietettiin tonne autiotupaan vähän kuivumaan vaatteita ja tultiin teltta pystyttämään tähän ja varmaan siinä sitten nukutaan yötä. Paikkahan on kyllä ihan hieno. Tässä on niinku Meekonjärven alue ja siellä on Saivaara taustalla. Tosi upea paikka. Kuurosateita on nyt luvannut yöksi. Ehkä saadaan vielä sitten jossain välissä teltta kuivana purettuakin. Sen jälkeen on aika sateisia seuraavia päiviä vissiin. Ehkä huomenna vielä voi olla ihan hyvä päivä, mutta katsotaan. Täällä sataa ropisee. Pili pom. Ja me ollaan teltassa. Kävi tossa sillai vielä, kun tultiin tohon autiotupaan ja siinä ihanasti saatiin meidän kamppeita vähän kuivamaan sitten. Kun lähdettiin siitä telttaa pystyttämään, kun vähäksi ajaksi oli sade lakannut, niin mä ihmettelin, että miksi minun Rinkan pohjalla on lätäkkövettä. Et ei voi olla, että noi sadekamppeet on niin huonosti pitänyt ja miten se on kerännyt Rinkan pohjalle. Huomasin sitten, että olin
sinne laittanut aukinaisen vesipullon siinä epähuomiossa. Et oli sitten sellainen 1,5 vettä kaatunut suoraan läpi rinkan ihan pohjalle asti. No onneksi rinkka ja sadekamat ei ole niin surkeita kuin luulin hetken aikaa, mutta se vähän harmitti. Vähän jäi jotain kuivaksi, kun oli kaikki melkein muovipussissa melkein kiinni. Seuraavaksi me tehdään karttasuunnitelmia. Nimittäin saatiin kuulla tuossa, että sadetta on luvassa. Ehkä ei huomenna koko päivää, mutta sen jälkeen tosi isolla prosenteilla. Mutta tekisi mieli käydä haltilla. Jännittää, että pystytäänkö me siihen suunnitelmia tehdään. Kello on 1:30 ja just nyt ei saada, mutta aika synkältä näyttää. Nyt on aamu koettanut, justiin syötiin aamupalat täällä Meekonjärven tuvassa, mikä on tossa. Nyt on hyvä hetki, me aletaan kohta purkaa telttaa, kun ei saada tällä hetkellä koko yön sato enemmän ja vähemmän ja vähän tuntuu masentavalta. Ja miettii jo, että selvitäänkö sitä tästä ollenkaan sinne määränpäähän, mutta nähtäväksi jää. No niin, kello on 8:30 ja 3. aamua aloitellaan. Erittäin sateinen yö takana, mutta me selvittiin. Meistä on tulossa oikeita vaeltajia. Jippi jee. Tuolla on silta, josta kohta mennään yli. Tää on oikein hieno tää sillan ympäristö, kunnon putous tossa. Tämähän on hienoa. Vähän helpotettu elämä ja tehty tänne kivikkoon pitkospuut. Aikamoista kiviltä toiselle hyppimistä tää onkin. Täällä on vaikea saada niitä mittakaavoja vähän niinku näkymään. Tuolla on Heidi. Ja sitten tässä on tää Meekonvaara. Aika korkeeta. Täällä jo vesi kohisee tuolla kauempana ja on tämmöistä mielenkiintoista vähän jyrkempää kohtaa, missä on tällaista nartsaa vähän apuna, että pääsee kulkemaan. Jyrkkä kohta oli tossa. Siinä voimakas joki irtailee voimakkaan. Tuolla jossain pitäisi olla silta tän joen yli. Tää on kyllä eksoottista. Mahtavan näköistä. Tää on nyt tää voimakas joen ylittävä silta. Uusi silta, tää olisikohan tää viime vuonna rakennettu. Edellinen puinen silta lähti jäiden mukana tai virran mukana menemään, niin tässä oli joitakin hetkiä ennen kuin tää uusi silta oli valmis. Tää joki odottiin ylittää ihan kahlaamalla. Onneksi enää ei tarvitse tehdä niin. Hieno vinoköysi siitä tää liippusilta. Tää on notka. Ei olisi kiva tipahtaa tuohon. Näin selvittiin yli. Eikin sieltä vielä tulee.
nousti ja sitten se on aikamoinen virta. En olisi halunnut olla siinä, kun se römähti edelleen sieltä. Lähestytään Pitsusköngästä. Alkaa jo vähän näyttää merkkejä siitä, että jotain suurta on tulossa. Hienot kanjonit ja kosket tuossa kanjonin alla. Siinä se on Pitsusköngässä. Suomen korkein vesiputoista. Se on korkein vapaamuotoisuus. Upea on. Aivan mahtava. Pitsusköngäs. Mulla menee ihan kuvaaminenkin, kun Ilari oli tuolla reunalla äsken Rinkan kanssa. Ihan mahdoton mies. Mä jätin sentään niinku Rinkan tonne ylös. Pitsusjärven mökille ollaan nyt menossa. Ne on näköinen aika kauan ja tuntuu, että ne ei lähene yhtään. Tää on tosi pitkä tää viimeinen pari kilometriä raskas olla. Tällainen ylläri vielä ennen Pitsusta. Mikä toi on näkyy? Joku, jolla olisi pitkä loikka, pääsisi tuosta lautaa pitkin, mutta ei kyllä uskaltanut itse edes yrittää. Jäistä oli taas. Mutta kohtuu varmasti se menee, kun laittaa nämä kroksit jalkaan ja valitsee vaan sileimmät kivet. No niin, ei kun matka jatkuu. Tänään vielä kun ei sada, niin lähdetään Haltin tuvalle päin, että oltaisiin lähempänä Haltia. Enää 12 kilometriä, se ei ole paljon. Joo, jätetään tää Pitsusjärven tupa nyt taakse ja ehkä huomenna tullaan sitten kenties Haltin jälkeen tähän sitten yöksi. Katsotaan. No siellä on nyt meidän edessä Halti tummon puhuttelevana. Pilvet peittää huipun täysin ja kokonaan. Mitkä fiilikset? Aika rankka setti on. Täytyy laittaa tämmönen hyönteisverkkokin. Tiedätkö vielä minkälaiset suunnitelmat? Ei tiedä. Kaikki on auki. Eteenpäin, sano menevän mieli. Täälläkin on tämmönen vesiputos. Ja yllättäen tuli vasta. Matkalla Pitsukselta Haltituvalle. No jännästi hyökkäili äsken vähän kohti nää linnut. Täällä on jo aika lähellä. Joo, me tehtiin sellainen päätös yöttömän yön kunniaksi. Ja siksi kun huomenna on jo puoltapäivin luvannut sadetta, että lähdetään nyt yöllä tästä vielä ilman rinkkoja koittaa Haltin huippua. Ja kun oli tää päätös tehty, niin sitten sieltä alkoikin pilviverho rakoilee eka kerran koko
tämän päivän aikana haltihuipulta. Kaikki, jotka tänään on haltittanut, on ollut pilvisen huiputtajia. Voiko olla totta? On kyllä uskomaton toi, että aurinko alkoi tuolta paistella. Siellä on se haltin tupa. Tässä valmistaudutaan lähtöön pikkurepuilla. Tässä on aika paljon itikoita tässä kohtaa. Tässä on mun haltin vallotuskarkit. Tätä varten säästetty. Ja on muuten kevyt olo lähteä kävelemään ilman rinkkaa. Aivan kuin lentäis. Vaikka jalat on tosi väsyneet tästä päivästä. No niin, nyt sitten iltaa myöten lähdetään vallottaa haltia. Meidän lähtökorkeus on joku 960 metriä merenpinnasta. Ei tässä nyt ihan 1,3 kilometriä tarvitse nousta, mutta on tässä kuitenkin ihan tekemistä. On muuten hyvää jäävettä, kun ottaa tästä, kun tuolta lumi sulaa ja sitten kylmänä lähtee tähän virtailemaan, niin nam nam. Ekat porot tällä reissulla havaittu nyt täällä luonnossa siis kävellessä. Ne on aika kaukana tuolla lumella, mutta siellä ne mennään jolkottaa. Siellä tulee lumiylitys. Hauska. Kestääkö jää? Siellä on polku lumessa. Vähän erilaista maastoa välillä. Mut itikat lentää. Niukasti. Niin kuin talvella. Aikamoista kivikkoa tää halti. Välillä pitää pysähtyä, pitää taukoa. Sen verran piiputtaa. Ilmeisesti tonne ollaan huipulle menossa. Siinä äsken näkyy jotain ihmisiä. Tää on yllättävän kovaa tää nousu. 1/3 ehkä tultu säkällä. Ja täällä alkaa olla kenttä. WhatsApp alkaa kohta laulaa. Tän sorttista kivimurikkaa täällä todella on, että tää ei oo mikään easy peasy. Tää on totista kiipeämistä. Tästä löytyi tämmönen yhden pariskunnan ja koiran menemä oikoreitti lumessa. Ei tää muuten oikaise, kun vähän tossa vieressä kulkee noin kauheat kivijörkeleet, niin lumi helpottaa menoa pikkasen. Toki tääkin on liukasta. Mä huomasin, että se on tuolla. Näkyy jo. Yes. Pysähdyttiin tähän lepäämään ja siinä se on. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Kohta siellä. Ihan kohta. Täällä me ollaan. Oho. Siis, ja täällä on hyvät näkymät. Ei oo pilven hattarassa tää haltin huippu nyt. Tällä hetkellä. Yes. Täällä me ollaan. Oli kivinen tie. Täällä on tällainen maisematuolikin. Siellä Ilari kuvailee ja mä leputan tällä penkillä. Oikeesti siis jalat on rehellisesti sanottuna ihan loppu jo nyt. Sitten pitää lähteä miettimään yöpaikkaa, mutta tää oli meidän tavoite. Tää on nyt saavutettu. Se tuntuu hyvältä.
Nyt ollaan jo paluumatkalla tuolta alaspäin, mutta onhan tää aika huikeeta. Tuolla on toi kylä tai toi mikä Haltin autiotupa, mihin ollaan menossa tuolla keskellä pienen. Tää oli mieletön kokemus. Ja verrattuna aamupäivän pilviin, noi pilvenhattarat tuolla. Ai että. Ja aurinko. Kello on nyt 20:11 ja taas meidän suunnitelmat on muuttunut. Ei nimittäin jaksettu enää lähteä tonne kivipeltoa pitkin tonne Haltin tuville, kun se olisi tuonut jotain 1,5 kilsaa lisää duunia tänään ja huomenna. Niin lähdettiinkin sitten suoraan tätä polkua pitkin ihan pikkusen vaan tänne eteenpäin, mistä löydettiin oikeastaan ensimmäinen tämmönen tasainen paikka, mihin voi teltan laittaa pystyyn. Ja tossa toi vesipalvelukin ihan vieressä. Et nyt jalkoja leputtamaan. No niin, 4. vaelluspäivän varhainen aamu on valjennut. Kello on 6 aamulla ja hyvät, mutta lyhyet yöunet saatiin nukkua teltassa tässä jossain joen varrella. Ja nyt on kotia päin menevän mieli. Siellä on vielä ne haltituvat ja halti näkyy tuolla takana autossa. Siksi lähdetään tänään niin aikaisin, koska puolelta päivää on luvannut sadetta. Ja sitten aika pitkä matkaa siitä eteenpäin. Nyt on saatu leiri kasaan. Ja hyvissä ajoin ollaan puoli tuntia tällä hetkellä etuajassa siihen, mitä suunniteltiin. Sää on ihan hyvä ja selkeä. Sieltä pilviä kyllä nousee. Että katsotaan, mitä päivä tänään tuo tullessa. Sitä ei oikeastaan koskaan täällä näköjään aamulla tiedä. Tää on aika tällaista peruspuurtamista tää reitti. Nyt on tosiaan 4. päivä menossa. Kyllä sitä on kantapäässä rakkoa ja Isovarpaassakin rakkoa. Kompiideilla niitä on sitten peitelty ja toivotaan, että ei mene kauhean pahaksi. Mutta nyt on jokainen kilometri on niinku kotiin päin. Tuolla Halti vielä siintää. Itse asiassa Suomen korkein huippu on toi, mä en tiedä miten se lausutaan, mutta Ritnikohka. Se on vain 7 metriä matalampi kuin Haltilla oleva Suomen korkein kohta, mutta se ei ole Haltin huippu, se missä me käytiin, vaan se varsinainen Haltin huippu on Norjan puolella. Kello on 10:10 ja on luvannut, että alkaisi sataa siinä 11-12 aikaan ja ukkosta pitäisi tulla 3 aikaan. Me päätettiin lähteä vielä täältä Pitsustuvalta eteenpäin tonne Meekon laaksoon. Siinä on sellainen riski, että loppumatkasta katsotaan oikein kunnolla. Tiedetään, että se on haastava maasto, mutta kuivatellaan sitten siellä ja ennen ukkosia pitäisi ainakin kerätä. Tärkeää olisi päästä tänään vähän etenemään. Täällä on aina vaan niin upeat maisemat. Taukoa pitämään tähän Pitsuskönkäälle. Mikä se parempi taukopaikka onkaan tällaisissa maisemissa. Näin komeasti tää Huomakasjoen ylittävä silta täältä tulee esiin täältä toiselta puolelta. Jouduin äsken kohtaa mun suurimman pelkoni täällä luonnossa, eli ukkoskuuron. Vieläkin puntit tutis. Kyllä, rukoilin. Uskomattoman kaunis oli se hetki, kun aurinko pilkottikin sitten sen sadekuuron ja ukkoskuuron lomasta. Se oli todella kaunista. Toi ukkonen laittoi mut juoksemaan suunnilleen tuolla polulla ja mä muistin, että tää loppualue ennen tuota tupaa on aika moista tätä rakkaa ja jos sataisi kovasti, niin se olisi tosi vaarallista.
Mutta onneksi nyt ei just sada kovaa. Se oli vaan pieni ukkoskuuro, jossa oli vähän sadetta mukana. Mä tosiaan juoksin kun aropupu ja tuolta tulee Ilari. Mä tiedän, että Ilari ei ukkonen pelata, niin se ei välittänyt, vaikka mä juoksin edellä. Tää oli kyllä aikamoinen. Mielenkiintoinen kyllä. Tää ja paistaa vähän ukkosta. Tää on kyllä ihan loputtoman poikki. Sattuu kyllä joka paikkaan. Ei ole parisenkymmentä kilometriä kohta käveltää näin. Tässä on vähän ukkosta ja sadetta ja kaiken näköistä matkan varrella. Vähän hiertää sieltä sun täältä. Mutta kiva nähdä nyt nää Meekojärven autiotuvat. Nyt oli kyllä pisimmän tuntunen matka tuo, mitä on ollut. Mitä sanoo Ilari? Joo, aamu 7 ollaan oltu liikenteessä ja nyt kello on 15.20 ja päästiin tähän Meekonjoen, mikä tää järven autiotuvalla. Ja on kyllä ihan takki tyhjä. Vielä eilinen rasitti, tää oli vähän pohjalla siellä, kun ei ehditty sitten sen jälkeen kunnolla huilaamaan. Niin nyt sitten otetaan ihan kunnolla iisisti tää ilta ja ei laiteta aamulla 6 aikaa kelloa soimaan. Ei todellakaan. Nyt koitetaan levätä ja nukkua niin kauan kuin levä tytyttää. No niin, nyt on taas taukoa ukonilmasta. Täällä oli aika kova räiske, kun oltiin jo täällä, missä me nyt ollaan Meekojärven autiotuvalla. Oli ihanaa olla täällä sisällä lämpimässä ja makupussin alla, kun ulkona räiski. Aika jännästi kumisi tuolla vuoristossa se ukkonen, oli eri kuulosta kuin ihan vaan tuolla kaupungissa. Jotenkin se kaikui aika vaikuttavasti tuolla. Oli mukava hetki tässä rupatella, oli pari tämmöistä, tai espanjalainen ja ruotsalainen henkilö ja sitten oli isä ja poika Suomesta ihan Savosta. Niin täällä on ollut ihan mukava pitää sadetta ja vähän levätä. Tää tekee meille tosi hyvää, että huomenna sitten voidaan mahdollisesti jatkaa. Kello on 6 ja aurinko paistaa lämpimästi. Päivä näyttää selkeältä. Siis lupaavaa. Tuossa autiotuvassa nukuin 6 asti, mikä oli ihan hyvin, koska 9 menin nukkumaan. Toki sellaisia pisimmillään 3 tunnin pätkiä sitten heräilin. Ehkä 2-3 tunnin pätkää tuli oikeasti nukuttua. Jalat tuntuu vieläkin vähän väsyneiltä, mutta ehkä näillä kävelee tänään. No niin, päivä numero 5 alkaa tästä. Tuli tosi tarpeeseen nyt kunnon lepo tuolla Meekonjärven tuvassa ja tästä lähdetään sitten lihakset elpyneinä, toki rakot ei ole parantunut vielä, mutta koitetaan niiden kanssa elää kohti Saarijärveä. Katsotaan päästäänkö sinne asti. Siellä on Saivaara ja tuolla on toi autiotupa. Tää jää kyllä ikuisesti mieleen, mutta just todettiin, että tuskin koskaan enää tänne tullaan. Hieno paikka. Aivan upea paikka. Joskus voi näyttää siltä, että on vaan ylämäkeä vaan koko ajan edessä, mutta sitten on välillä hyvä katsoa vähän taaksepäin, että miltä näyttää, että tämmönen matka onkin jo tultu. Ja siellä on takana upeat maisemat. Täytyy nyt kuvata välillä tällaista helppoakin maastoa, että on täällä tätäkin. Melkein olimme jo unohtaneet. Joo.
kehtuuttaa nämä vesiylitykset. Nyt tää on viimeinen. Aluksi oli eksoottista, nyt vähän työlästä. Kuultiin, että osahan ne lampsii vaan tästä yli ja sanoo, että ne kengät kastuu kuitenkin. Ei meillä ole aina kengät kastuu, tai ei oikeastaan ole. Tyylejä on monenlaisia. Saavutaan Kuonijärjoen tuvalle. Pidetään sinne pieni lepotauko ja ehkä syödään ja nostetaan jalkoja vähän ylös ja jaksetaan vielä sitten Saarijärvelle loppupätkä. Tässä Kuonijärjoen autiotuvalla oli hauska kohtaaminen. Me tavattiin siellä 2 nuorta naista, jotka nähtiin 2 vuotta sitten karhunkierroksella. Aika pieni maailma. Jäätävä tuuli täällä ylhäällä. Nyt on yksi etappi edessäpäin, nimittäin Saaratunturi on jo näkyvissä. Sitä nyt ollaan jo aika hyvässä vaiheessa paluumatkaa. Pakko vielä kuvata tätä komeutta. Siellä Ilari iso mies näyttää pieneltä tämän valtavan keskellä. Rupesi sataa pikkusen vettä. Ilari on tuolla jo portilla ihan kohta tuvalla. Oli aikamoista rakkaa tässä. Oltiin unohdettu, minkälaista oli. Kuudes päivä valkeni näissä maisemissa. Vähän tuosta pilvistä, mutta ei sada. Kello on nyt 6 aamulla. Herättiin jo tuossa tovi sitten tästä autiotuvalta. Autiotuvalle Saarijärvelle. Täällä oli tosi tiivis tunnelma. Menomatkalla oltiin 2 tässä 16 hengen tuvassa ja nyt meitä oli täystuvallinen ja lattiallakin nukkui vielä osa. Mä saan ainakin ihan hyvin nukkuttua, oli siellä kaikennäköistä ääntä. Mutta nyt me lähdetään viimeinen 12 kilometrin pätkä kohti Kilpisjärveä ja toivotaan, ettei saatais sadetta tässä matkalla. Pieni uhka on päällä. Ollaan saana pilvien peitossa. Ne pilvet näyttää ystävälliseltä. Toi suunta, minne me ollaan lähdössä, niin ei näytä niin ystävälliseltä. Sinne on ensimmäiset tänä aamuna menijät lähti. Tänä siinä aikana, kun käytiin tuolla haltilla, niin tuo vanha Saarijärven tupa on poistettu käytöstä. Ja se voi ehkä osittain selittää, miksi tuolla oli niin paljon väkeä sitten viime yönä. Me ollaan nyt tällä hetkellä itse Norjan puolella. Tää on aikamoista kivikkoa tää Norja-osuus tässä. Oho. Hei! Nyt näkyy seuraava tupa. Se taitaa olla Kilpparin kylä. Jes, sivilisaatio on näkyvissä. Suihkut! Kelikin on mitä mainio. Ei ollenkaan niin paha kuin miltä aamulla näytti. Huhhuh, viimeiset kilometrit lähtee. Nyt ollaan jo tosi lähellä. Kylläpäs tuntuu juhlalliselta nähdä ihan oikea tie pitkän ajan jälkeen. Täällä on ihan valtava. Se näyttäisi nyt vahvasti siltä, että me tehtiin se. Uskomatonta, mutta me ollaan täällä perillä. Nyt todellakin uskomaton on tapahtunut ja
Me olemme saapuneet perille maaliin Kilpisjärvelle 110 kilometrin vaelluksen jälkeen ja haltin valloituksen jälkeen. Kyllä tuntuu hyvältä. Kropassa ei tosi nyt just tunnu kauhean hyvältä, mutta varmaan sekin tässä paranee päivien ja viikkojen aikana. Selvittiin. No niin, noin 7 tuntia sitten saavuttiin tosiaan Kilpisjärvelle tuolta haltin valloitusmatkalta ja täytyy sanoa, että kyllä se oli meidän kunnolle ja meille aikamoinen itsensä ylittäminen jälleen kerran ja kyllä on niin fyysisesti kuin henkisestikin ollut lujilla tässä matkan aikana. Mutta perille päästiin ja nyt on ihan hyvä mieli. Tällä hetkellä ollaan saatu saunassa käytyä ja peseydyttyä, niin alkaa taas elämä voittaa tai normaali elämä voittaa. Ja tästä matkasta muutamia ajatuksia on tässä noussut mieleen ja ainakin ensin se oli hyvä asia, että siinä niin vettä oli saatavilla todella hyvin. Siellä noita puroja virtas vähän siellä sun täällä, eli ei tarvinnut. Meillä oli ehkä vähän liikaakin vesipulloja mukana, kannettiin vähän turhaakin vettä siinä, kun ei aikaisempien vaelluksien kokemuksen perusteella sitten olisi osannut arvioida näin veden saantitilannetta. Ja toinen mistä me nyt tällä kertaa ehkä enemmän hyödyttiin, niin oli nämä autiotuvat, joita oli noin 10 kilometrin välein, se vähän vaihtelee, mutta suurin piirtein 10 kilsan välein. Ja siellä sitten pystyttiin majoittumaan. Näistä me oltiin 5 yötä matkalla, niin niistä 5 3 oltiin yötä autiotuvassa ja 2 vaan teltassa. Ja sitten ruoan laittaminenkin siellä autiotuvassa on huomattavasti kätevämpää sitten kuin teltan vieressä. Joo, ja kun oli kyseessä tämmöinen vähän pidempi, useamman yön reissu, niin sitten helpommin tulee näitä sateita. Ja tarvitaan vähän sitä varusteiden huoltoa, kuivatusta ja muuta siinä matkan varrella, niin jotenkin ne autiotuvat tuli tosi tärkeiksi. Et huomaa, että tosi tärkeää on, että pieni mökki jossain erämaan keskellä voi auttaa ihmisen elämää hirveästi. Sitten sellainen huomio, että kun tuonne erämaahan mentiin ja syvemmälle, sitäkään en ollut aikaisemmin tajunnut, että siellähän ollaan sitten niinku ihan ilman mobiilidataa ja mitään tällaista, että sieltä ei puhelut lähde eikä sinne tieto tule, uutiset ei kulje eikä säätiedot, että siellä oikeasti ollaan luonnossa. Ja se oli tosi terveellistä. Oli siis tosi hyvä huomata, että meidän ei tarvitse olla minkään niin kuin nykyajan teknisen laitteen varassa. Ja yksi parhaita asioita tässä vaeltamisessa on se ihmisten kohtaaminen siellä matkan varrella. Tälläkin reissulla tavattiin monia tosi mukavia tyyppejä siellä ja siellä on kiva jakaa ajatuksia ja kokemuksia ja vähän kaiken näköistä, jakaa sitä tuskaa kenties, mitä siinä sää saattaa aiheuttaa ja muuta. Ja sekin tämmöinen kommunikointi on ehkä helpompaa silloin, kun ei ole niitä nettiyhteyksiä siellä, kun on pakko oikeasti sitten kohdata ihmisiä ja jutella ja se on oikeasti ihan mukavaa. Ihmiset on jotenkin paremmin läsnä toistensa kanssa ja itsensä kanssa ja sitten jotenkin korostuu se, että me ollaan osa luontoa, että me oikeasti kuulutaan tähän kokonaisuuteen. Joo, ja kyllä nämä maisemat oli hienoja ja kilometrit tuntui tosi pitkiltä, mitä kartassa oli merkattu jotain kilometrimäärää, niin ei aina ihan pitänyt paikkansa ja siltikin normaali kilometrit niin olisi mennyt paljon nopeammin, kun tuo nyt oli hidasta maastoa kävellä, että meidän tuntivauhti oli varmaan se 2-3 kilometriä tunnissa. Joo, aika harvoin päästiin edes siihen 3 kilometrin tunnissa, että se oli meille yllätys, että se toi oli noin rankkaa. Ja tavattiin tosiaan monenlaisia ihmisiä, että osa oli lähtenyt vallottaa haltia ja kääntynyt aikaisemmin pois ja ei mennyt huipulle eri syistä. Ja osa taas sitten oli tullut vaan alueelle kalastamaan ja otti ihan rennosti ja piti välipäiviä, oli paikallaan ja oleili vaan siellä. Ja osa oli vähän niin kuin suorittamassa sitä haltin huiputusta niin kuin mekin. Ja sitten oli tämmöisiä ihan huippusuoriutujia, jotka 3 päivässä kävi pyörähtää siellä, että hups vaan ja sillä lailla sanoi vaan hei mennessänsä. Joo, ja meillä tosiaan meni se 6 päivää ja kyllä siinä taas vaikeimpina hetkinä tuo matkan varrella mietti sitä, että pitäisiköhän tämä koko vaeltaminen, että miksi me tätä tehdään, että joka paikkaan sattuu ja sataa vettä
kaikkea, mutta nyt jo on sellainen fiilis, että mihinkä sitten ensi kerralla lähdetään. Katsotaan. Varmaankin joku vähän helpompi kohta meille. Kyllä, tää oli niinku ihan meille äärimmäinen, mitä me pystytään suorittamaan. Mutta jos haluat ylittää itsesi, lähde haltuun. Yes. Moi moi. Moi.